Terve YouTubesta, Oliver täällä ja tänään me pelaat tähän niinku ajan tähän jonkun verran vlogiin, kerron mitä kaikkea mun elämällä on tapahtunut. En mä saa nyt kamera ottaa ja sen show tähän. Tuolla on gameplay plus joku vlogi, missä mä pelaan samalla ja kerran vlogia. Ja Oi, anteeksi, mulla lähti kyllä. Okei, niin että Anteeksi, että oli liian kovalla. Mutta mulla pitää käydä Mobitzenissa nopsaa. Mun pitää vähän muokkailla. Okei. Laitetaan täys. Joo, 30. Niin että mä laitan jonkun kuvan. Aina puolella ei oo kuvaa. No ollaan Mobitzenillä. Kelpaa se. Aina että me pelataan itse tämmöstä kyllä nimet Evolutionia ja mä teen omalla vlogiin. Ehkä että tiedätte mun nimen, että mä oon... Tiedätte mun nimen, ehkä mä oon Oliver. Sitten. Niin te tiedätte, että minä olen Oliver oikealla nimellä. Mun YouTube-kanavan nimen Oliver Donison. Että mä kerron sitten itsestään. Itse on kotoisin Suomesta, mutta on tullut Virosta. Niin mä oon saanut... Mä käyn täällä koulua. Mikä on ihan hyvä koulu. Saa käydä vaikeilla ulkona, mutta Viron koulussa ei saa. Niin tämä koulu on paljon parempi. Kun on vähän ladannut videon, niin se on kameralla tekemässä vlogia. Ai niin, mä en halua, se ei oo vlogi, sen kerron itsestään. Gameplay plus itsestä kertominen. Samalla itse ajan tänään. Huomenna teen isen vlogin aamulla. Niin. Niin, on takaisin. Niin että minnekö mä jäin? Oi niin, annettiin jouluset.
Eli se nimeltään. Niin, jos on tähän intro. Niin. Mitä te tiedätte sitten kaiken mä nostan. Mä teen nyt jonkun verran gameplaytä. Moikka! Mä päätin nyt tehdä silleen. Mistä mä pelaan tätä Shark Evolution ihan perusesti. Video ehkä tulee 7 minuuttia tasan. Niin mä yritän tappaa tän. Niin se mun sisko tekee video, niin kun se haluaa saada kuuluisaksi, hän sanoi kaverille. Niin että... Niin se näyttää. Tuttuiko? Haa. Että... Oho. Se näyttää. Kattokaa nyt mä kuon nyt. Munkin meidät niin paljon. Että mä voin ihan erolla. Aina aika monesti. No, sit mun pitäis saada. Mun kaveri kirjoittaa lappuja. Ja sillä. Mä tuon pöydältä yhden lapun, että mikä haaste se on. Ei! Tai mun pitää leikkiä sitten sillä. Mikä oikein se kirjoittaisi paljon ja mä nostaisin sen, niin mun pitäisi. Nyt tuota leikkiä. No niin, tehdään. No niin. Se herää kirjoittaa sinua. Tarvin paperia. Kynämassa. Niin että... Jos tulee... Tämmönen... Sehän tasan 9. Niin. 9 minuuttia tulee tästä. So... Okei. Mä oon jumissa! Ottakaa mua, herranjestas. Jes, mä pääsin pois sieltä. Miten se on semmoinen loppu? Hyvä. Se ohi. Se löi mut kausin. Thank you, että löit mut ylös. Tyhmä rapu. Ravu. Se mikä se on. Mitäs noita papereja? Voitko kuvata vähän aikaa? Sano kuvoit nyt. Kaveri kuvaa vähän aikaa, kun mä pistää. Mä otan millekään. Tyhmä rapu ei ikinä anna mennä ihan rauhassa. Ala ylös. Haluatko nyt? Ei, kun se tyhmä rapu ei ota vieläkään minua. Mitä lopettaa nyt? Heippa. Heippa. Paistis ei niitä enää. Niin näyttää. Mä vaan ihan lavitet. Minulla on kaikki 5 prossaa. No mulla on vähän. Kuitas. Mulla on 4. Niin. Tämä hakee avatuun. Olis mun puheena laittanut? Ai ja. No moro.
Tykätkää ja tilatkaa kanavani ja se on moro.